Lepakot ovat yöllisten elintapojensa vuoksi vaikeasti tutkittava eläinryhmä. Lepakkohavainnonnissa käytetään välineenä esimerkiksi yliääni-ilmaisinta eli lepakkodetektoria. Laite madaltaa lepakon päästämät ultrakorkeat kaikuluotausäänet ihmiskorvin kuultaviksi. Lepakkoja rengastamalla saadaan puolestaan tietoa niiden eliniästä, paikkauskollisuudesta ja liikkeistä. Me lähdemme pyyntiä rengastusretkelle Helsingin Santahaminaan, jonka hyvin säilyneet metsät muodostavat lepakoille erinomaisen elinympäristön. Lepakoiden pyydystäminen ei ole aivan yksinkertaista, mutta siihenkin on hyviä keinoja. Voidaan esimerkiksi käyttää linnuilta tuttuja verkkoja, eli hyvin pienisilmäisiä verkkoja, niillä sitten pyydystää lentäviä lepakoita. Tai voidaan käyttää harppupyydystä, jossa on harppusoittimeen viitaten tällaisia siimarivistöjä, joihin lepakko osuu ja putoaa kangaspussiin. Tai sitten toisaalta lepakoita voi ottaa kiinni päiväpiilostansa, eli vaikka pöntöstä tai ullakolta. Niin kutsuttu lepakkoharppu pystytetään lepakkojen oletetulle lentoreitille. Pyyntilaitteen runko muodostuu suorakaiteen muotoisesta pari metriä korkeasta kehikosta. Kehikon ylä- ja alaputken välille on viritetty ohuita siimoja harpun kielien lailla. Vaikka lepakko havaitsee kaikuluotauksen avulla pimeässä hyvin pienetkin esteet, niin sen tutulla lentoreitillä oleva siimapyydys jää siltä usein huomaamatta. Pyydyksen tehoa vahvistetaan pienellä soittimella, joka lähettää ympäristöön lepakoiden kaikuluotausääniä. Hyönteisen tai houkutinainen perässä viilettävä lepakko törmää harpun siimoihin ja putoaa vahingoittumattomana leveään kangaspussiin. Näin on lepakkoharppu viritetty tänne santahaminalaiseen metsään ja jäämme odottamaan tästä nälkäisten lepakoiden läpikulkua. Jätämme hetkeksi pyydykset ja lähdemme kuuntelemaan detektorilla rantatien lepakkoliikennettä. Yliääni-ilmaisin paljastaa esimerkiksi pohjanlepakon kaikuluotausäänen jopa 50 metrin päästä. Muutama lepakkoiden napsahdussarja on kuulunut, mutta aika hiljainen on työtaivassa. Kyllä, taitaa olla sen verran viileitä, että vaan pohjanlepakot. Pohjanlepakko siinäkin. No kuule, juuri siinä puhemista puuta, siis tuo oli pohjanlepakon ääntä. Ja se pyyhälsi tästä ohi. Palatessamme lepakkoharpun luo, pyyntipussissa odottaa pieni, mutta toivottu yllätys. Lepakko, kun se on otettu kiinni vaikka päiväpiilosta tai pyydyksestä, niin se toki ensimmäiseksi määritetään, eli mikä laji on kysymyksessä, se siitä katsotaan ja sitten tutkitaan muutenkin tarkemmin, kumpaa sukupuolta se on ja missä lisääntymistilassa ja mitataan ja punnitaan. Ja jos tehdään sellaista tutkimusta, johon tarvitaan jotakin näytteitä, niin otetaan sitten ne näytteet ja rengastetaan lepakko. Pyydykseen jäänyt lepakko on vesisiippa, joka nimensä mukaisesti viihtyy vesistöjen äärellä. Kyseessä on alkukesästä syntynyt yksilö, joka on kasvanut jo lähes aikuisen vesisiipan kokoiseksi. Painoa tällä nuorukaisella on hurjat 9,4 grammaa. Vartavasten lepakoille suunniteltu rengas puristetaan kevyesti vain sormien voimilla lepakon siiven etureunaan käsivarren luun ympärille. Unmuotoinen, sivultaan avoin rengas liukuu vapaasti nahkasiiven etureunassa, mutta pysyy kuitenkin lepakon matkassa. Rengaskontrollien perusteella lepakkotutkijat ovat saaneet jo tuntumaa meikäläisten lepakoiden elinikään. Tarkkaa tietoa suomalaisten lepakoiden eliniästä ei ole, mutta tällä hetkellä on ainakin jo tiedossa, että 7 vuotta sitten rengastettuja lepakoita on vielä elossa. Mutta siitä on vielä matkaa sitten muualta saatuihin ikäennätystietoihin. Lepakoiden eurooppalainen ikäennätys on yli 40 vuotta.
Tämä ja monet muut lepakoiden elämän kiehtovat yksityiskohdat paljastuvat Luonnontieteellisen keskusmuseon uudessa lepakkonäyttelyssä. Marraskuussa 2012 avattava lepakoiden salaperäinen maailmanäyttely on osa YK:n ympäristöohjelman ja Eurobats-sopimuksen julistaman kansainvälisen lepakkovuoden tapahtumia. Lepakkovuoden tavoitteena on tehdä lepakkojen elämää tunnetuksi ja näin edistää niiden suojelua. Kyllä nyt just sitä mieltä, että hän lähtisi jo. Se tarkkailee ympäristöä, se luultavasti pieni napsutus kuuluu.